Kekkonen Talk Show. Kekkonen Talk Show. Mahtavaa iltaa kaikille. Minä olen Kekkonen ja tämä on Kekkonen Talk Show. Huomasin, että meillä on tänään tuttuja kasvoja yleisössä, muun muassa eräskin suomalaisten rakastama säveltäjä. Mitäpä kuuluu? No kaikkihan se kuuluu, mitä lujaa puhutaan. Anteeksi, mutta hän kylläkin tarkoitti minua. Jaa, kuinkas monta hittibiisiä taiteilija Sibeliuksella on keikkunut listojen kärjessä? Ei se määrä, vaan laatu. Toinen meistä on moninkertainen kultalevylaulaja. Ja toinen arvostettu säveltäjämestari. Ja se toinen on Sibelius. Älkää nyt viitsikö kinastella. Olette molemmat mestareita alallanne. Älä nyt leikkiähän minä vain. Sinä olet Sibelius kova ukko. Kyllä se on minunkin myönnettävä, että se on todella koskettava biisi se sinun surunpyyhit silmistäni. Se oli kirka saatana. Älä nyt, leikkiähän minä vain. Mennäänpä asiaan. Tänään minulla on vierana mies, jota ilman suomalainen viihde näyttäisi hyvin erilaiselta. Tervetuloa Venla-palkittuun viihteen legenda, spelimies ja muutakin härski jätkä Pertti Spere Pasanen. Tervetuloa. Minä tulen vain Suomen parhaisiin TV-ohjelmiin, joten tämän täytyy olla aika hyvä. Mukavaa, että pääsit tulemaan. Kiitos Urho kutsusta, nimittäin tähän ohjelmaan. Linnahan minua ei sitä ikinä kutsuttukaan. No siitä saat syyttää ihan itseäsi. Teitte parhaat työnne vasta presidenttiyteni jälkeen. No mutta sepäs mukava kuulla, että elokuvaani ovat maistuneet presidentillekin. Uno muuttaa maalle armeijan leivissä ja Epsanjassa. Huikeita elokuvia kaikki. No voi hemmetti. No mitä? Nuohan olivat Kokkosen elokuvia kaikki. No mitä sinä sitten teit? No minä tein muun muassa sellaiset klassikot kuin Uuno Turhapuron veli, Uuno Turhapuron poika ja Naisen logiikka. No mutta nuohan olivat kaikki susipaskoja elokuvia. No siinä olet kyllä oikeassa. Oletko ikinä nähnyt sellaista elokuvaa niin kuin Lentävät luupäät? Sitä en ole valitettavasti nähnyt. Hyvä. Eikä ole mitään moni muukaan. Mun kaverit kysyivät, että Spete, hei, mikset mennyt elokuvan ensi-iltaa? Enkä mä nyt jumalautaa mene niin hirveää elokuvaa katsomaan. Kerrohan Pertti, miltä suomalaisen televisioviihteen nykytila näyttää miehestä, joka teki viihdettä jo ennen kuin niihin saatiin värit. Ja, voi rähmä sentää. Kakista rohkeasti ulos. Eipä tuo nyt hirveän hyvältä näytä. No mitenkä niin? No mitä viihdettä se sellainen on, joka ei viihdytä ketään? Viihteen tekijät ovat unohtaneet, että suomalaisten pitäisi tehdä viihdettä suomalaisille katsojille. Niin, kuten vaikkapa sellaisia sarjoja kuin Metsolat, Reinikainen, Tankki täyteen ja tietenkin Spede Show. Niissä oli sellaista aitoa menoa. Se on muuten tismalleen, just näin. Missä ne hyvät viihteen tekijät tänä päivänä sitten ovat? No, haudassa suurin osa. Sanokaapas yleisö edes yksi vähänkin hauska ohjelma televisiossa. Otos! Kysy nimenomaan hauskaa televisio-ohjelmaa. Kuulin väärin! Sehän on aivan perseestä! Oletko kuullut, että sinusta on tehty elokuva? Täh? Siinä Putouksesta tutut näyttelijät esittävät kaikki roolit. Eli kyseessä on siis ilmeisesti hulvaton komedia. Niinhän sitä voisi luulla. Katsotaanko muutamia kohtauksia tuosta elokuvasta? No siis, mutta ilman muuta eihän näin upeasta aiheesta voi saada aikaiseksi muuta kuin upean elokuvan. Niinhän sitä voisi luulla. Pidetään tässä välissä pieni tauko ja mennään elokuvan pariin heti mainoskatkon jälkeen. Hanat auki laasit täyten vai.
Paita pois, housut alas näin. Joko se oot kuullut, että Tapio Rautavaaran rakastetuimmat laulut on nyt saatavilla? Mä oon kännissä, missä sä oot? Siinäpä vasta levy, joka osaapi ilahuttaa. Osta pois, kun ethän se ilmankaan osaa olla. No sittuuna nukkut paremmin. Oh. Kekkosman. Päivisin presidentti, illalla hurmaava playboy, öisin naamioitu kostaja. Kun Kekkoslovakia huutaa apua, hän riisuu kravatin ja pukee nahkasaappaat. Kekkosman pistää rötösherrat kuriin, nitistää korruption ja seisoo vihapuheen tiellä kuin muuri. Kekkosman. Joka viikko, samaan Kekkosaikaan, samalla Kekkoskanavalla. Tervetuloa takaisin. Vieraanani on tänään Pertti Spede Pasanen, ja nyt katsomme yhdessä hänestä kertovaa elokuvaa. Elokuvan nimi on Spede. No nimi on kyllä hyvä. Kukas tämä pääosan esittäjä oikein on? Eikä budjetti riittänyt aitoa Spede? En nyt niinkään sanoisi. Tämä kaveri on nimittäin ihan täysi Spede. Sinua esittää Riku Nieminen, joka on ilmeisesti Suomen ainoa kaljunäyttelijä. Ja siksikö se on tässä? No voi rähmä. Ovatkohan ohjaajat koskaan kuulleet hiustenleikkukoneista? Säästetään budjetissa. Otetaan mieluummin tuo valmiiksi kalju. Eikös tämä Nieminen esittänyt myös sitä kaljuamiestä, jolla oli pitkät hiukset? Siis tätä Juisea. Juuri häntä tarkoitin. Mitä veikkaat? Kukahan kaljupää voisi mahdollisesti olla seuraavana vuorossa? Ei jumalauta. Vain kuolleen ruumiini ylitse. No niin, nythän tämä spoilasi koko elokuvan. Että pääsette tekemään elokuvia. Tämä Simoa näyttelevä kaveri vaikuttaisi olevan erittäin onnistunut valinta, aivan esikvansa kaltainen. On nimittäin lyhyt ja lihava. Kekkonen Talk Show, Kekkonen puhelimessa. No se on Simo täällä, moi! Simo! Mutta tämäpä yllätys. Mitä mies? Minä en ole lyhyt, enkä minä ole lihava. Minä olen keskimittainen ja sopusuhtainen. Joo, totta kai olet. Sopusuhtainenpa hyvinkin. Äijä, haistappa sinä, Pertti, pitkä paska. Täytyy sanoa, että sinä oot kyllä harvinaisen aggressiivinen. Äitis oli aggressiivinen, kun sinut sai. Ja sitten sinä pyydät anteeksi myös minulta. Anteeksi. Enhän minä nyt sentään noin väkivaltainen ollut. Mutta nyt kyllä kieltämättä tästä vähän tekisi mieli vetää ohjaajaa turpaan. Siinä ikenet ihmettelisivät, että minne ne hampaat oikein katosivat. Ja täytyy kyllä sanoa, että kuvaus, leikkaus ja ajakuva toimivat kyllä mainiosti. Kaatuileeko peräti tällä lailla? Tämä Veskua esittävä näyttelijä on kyllä erittäin hyvä. Tietenkin juuri Veskulla on se parempi ja lahjakkaampi näyttelijä. Oliko tämä Jonas Nordman mukana teidän kuvausporukassa? Että mitäkä niin? Ei se ollut vielä edes syntynyt, kun näitä leffoja tehtiin. No tässä on Jonas Nordman näyttelee Jonas Nordmania. No katsoppa, kun hän on olevinaan Ere Kokkonen. Ja koska Ere oli lyhyt, valittiin sitten se kaveriporukan lyhyin. Melko söpö. Eipä ole Joonasilla yhtä tyylikästä comp-overia kuin Erellä oli. Miten se sanonta menikään siitä aidasta ja sen mataluudesta? Ei ole olemassakaan niin matala aitaa, etteikö Joonas Nordman siitä alipääsisi.
Katsohan, Hirttämättömät, yksi suosikeistani. Se olikin yksi parhaita elokuviani. Siitä on tehty uusinta versio. Tai minkä helvetin takia? Kukaan ei tiedä. Kyllä kai te nyt ymmärrätte, ettei Suomen Yleisradio voi lähteä tuottamaan tällaista paskaa. Ei kai tämmöinen tekeli sentään saanut elokuvasäätiön tukea. Tietenkin sai. Veronmaksajien rahaa paloi 600 000 euroa. Paljonko se on markoissa? Noin 3 miljoonaa. Täh? Ettäkö minusta kertova elokuva sai enemmän tukea kuin minä ikinä? No, kai tämä nyt näillä tukimäärillä sentään voittoa tuotkin. Turpaan tuli ja huolella. Tämähän vain todistaa sen, että julkinen tuki tuottaa huonoa lopputulosta. Toisten rahoilla on kiva leikkiä. Muistathan, Pertti, että sinun viimeinen elokuvasi, Naisen logiikka, sai aikoinaan elokuvasäätiöltä aikamoisen tukipotin. Ja muistathan sinä, että se oli huonoin elokuvani. Oli oikeastaan aika hyvä, että niitä tukia saanut. Oli nimittäin pakko tehdä elokuvia, joita haluttiin nähdä. Mitä pidit elokuvasta kokonaisuutena? Siitä puuttu selkeä juoni ja raaman kaari. Elokuva koostui sekalaisista sattumuksista ja mukana oli vain yksi kunnon näyttelijä. Kuulostaa aivan spede-tuotannon elokuvalta. Totta, mutta ainoastaan sillä erotuksella, että tämä ei ollut hauska. Eikä kukaan viihtynyt. Oli oikein mukavaa vierailla, mutta minäpä tästä nyt lähden. Hei, mihin sinä jo nyt lähdet? Kuule, minä tykkään kyllä käydä talkshowssa, mutta mä en tykkää olla siellä pitkään. Ciao. Yleensä laulutaitoiset vieraat esittävät täällä vielä lopuksi kappaleen. Jos laulutaitoisia kaipaat, soita vaikka Simo Salmiselle tai Jukka Virtaselle. Morjes! No voi rähmä. Irvin, olisiko sinulla jotain rallia esittää meille? Aina minulta ralleja löytyy. Voin sellaisen esittää, jos saan mukaan erään yleisössä istuvan tunnetun ja arvostetun taiteilijan. Kiitos kutsusta, Antti. Mutta valitettavasti minä en esitä viihteellistä musiikkia. Asiahan ei tietysti minulle kuulu, mutta kyllä se taas minua tarkoittaa. Esa Pakarinen, en nähnytkään sinua siellä yleisössä. Kas sulla on niin paksut silmälaiset, että niillä pitää nähdä jo tulevaisuuteen. Vaan eihän siellä edes nennee pikemmät. Vaan täällä sitä ollaan seisonut koko illan. Tämähän urku vattan päällä. Esa, pahoittelut ystäväsi Masan poismenon johdosta. Se oli aika surullinen tappaus. Nythän ei näyttele enää pätkääkään. Se siitä. Ei myö tänne itkemään synnytty, vaan nauramaan. Ruvetaanhan myönnettä Antin kanssa pistämähän vähän ranttaliksi. Otappas siihen Sippeliuusu opiksi, niin ei tarvitse aina niitä itkuvirsiä kirjoitella. Sehän urkki osaat laskea 4, niin tuuppas siihen tänne soittamaan rumpuja. Ollaan remua otettu meidän orkesteri, vaan johan sillä kestää. Pitäkeihän nyt pienempää suuta. Se alkaa näillä minuutiloilla. Saatanan tunari, vedä teidän duunariin. Saatana mulkutkin, kun Kekkonen ja Irvin tekee comebackin. Vieläkö tää köyhä kansan läteissään kärsii? Vaikka vuosia lauloin, miten verottaja mätkii. Herraksi kaile pikavipin kansan pikkiin. Pikavoitot jemmaavat veroparatiisiin. Saatanan tunarit, vedä teidän duunariin. Saatana mulkutkin, kun Kekkonen ja Irvin tekee comebackin. Sanat sekä sisäfileet herroille maistuu. Niin
mikään ei muutu, vaikka hallitukset vaihtuu. Vaan joutuu kultapossu kerho paniikkiin, rengin kädet kun puhdistuvat nyrkkeen. Saatanan tunari, veivät leivän duunariin. Saatana mun kutkin, kulke koneen ja irviin, tekee comebackin. Saatanan tunarit, veivät leivän duunarin. Saatana mun kutkin, kulke koneen ja irviin, tekee comebackin. Sanoko. Se Kekkonen Talk Show. Kekkonen Talk Show.